Haluat päästä eroon ylipainosta? Bariatric Services tarjoaa sinulle kohtuuhintaisia bariatrisia leikkauksia alueen suurimmassa bariatriakeskuksessa Virossa. Henkilökohtainen palvelu on sinulle taattu heti saavuttuasi Viroon. Leikkaukset suoritetaan tunnetusti huippulaadukkaita ja turvallisia palveluja tarjoavassa Pohjois-Viron aluesairaalassa. Potilaista huolehtivat alan parhaat kirurgit ja anestesialääkärit, joiden käytössä on huipputeknologia. %100% bariatrisista leikkauksista suoritetaan laparoskooppisesti. Koko sairaalassaoloajan on käytössäsi yksityishuone kaikilla mukavuuksilla ja sinusta huolehtii huomaavainen ja kielitaitoinen hoitohenkilökunta. Me tiedämme, kuinka sinua voidaan auttaa. Olemme tehneet satoja leikkauksia tyytyväisille asiakkaillemme. Leikkauksen jälkeen tarjoamme sinulle asiantuntevia neuvoja sekä seurantaa ruokavaliossa ja elämäntavoissa. Lisätietoa ja ilmoittautuminen leikkauksiin kotisivuillamme www.bariatricservices.eu. Tule sellaisena kuin olet, me annamme sinulle takaisin arvoisesi elämän.